Tervetuloa uuden pariin. Me ollaan tänään kotia leikkiä. Mä oon äiti tässä ja toi on mun tyttäreni Milja. Ja sitten tässä on meidän koira. Mennään kotiin, Milja. Tuu, Milja. Mä kävin hakemaan äsken Miljan päiväkodista. Mä en sitä kuvannut vaan. Joo, mennään nytten. Tää on pikkupätkä niinku se Robloxkin video. Ja... Oi! Miksi sä Milja veit pois? Milja! Toi pelotti Milja. No ei. Mennään kotiin. Mä vaihan mun kodin vaan. Ai. Oota hetki. Mä vaihan kodin. Tiedät varmaan miksi. Ole hyvä. Siinä on myös trampoliini. Whee. I was the ghost, I was slow. Ha? Tuu. No niin, mennään kotiin. Tuho. Tuu jo, Milja. Tai sun lempinimi on Milja, muista. Mä nopea vaan otan mun kengät pois. Joo. Mä avaan mun hiukset. Tai mä ehkä... No ehkä mä avaan. Mä avaan. Mä haluan ehkä tämän paidan. Tää on mun lemppupaita. Nää sortsit. Hä? Ei nyt vielä. No niin. Oottakaa. Mä vien sut, mennään nyt syömään iltapalaa ja sit nukkumaan, koska huomenna on päiväkotia. Ei ole huomenna, tällä huomenna puheterapia. No ihan sama. No niin, ota, mitä sä halusit syödä sikään, niin. Mä otan tuolta, otatteko tuon? Mä tuun syömään tähän sun viereen. Onks hyvä? Taitaa maistuvan. Mä käyn nopea ruokkimassa meidän koirankin. No niin, tykkää. Oliks se nälkä? Se vaan joi näköjään. Laita se nukkuu ja mennään nukkumaan. Tuu. Ei kultaahan. Tuu omaan. Tuu. Kerran nopea pesee hampaat. Mä haluan vettä. Ai niin, ovessa oli täällä. Se on pelottavaa. Käy vessan kautta, mäkin käyn vessan. Voinko mä sit olla hetken siinä mun rohikäynnettä, koska se piti olla, koska se on aina iltaisin, iti aina päättää. Ei nyt. Ei äiti nyt olla. Äiti sanoi, että nukkumaan. Mä vielä laittaa sun sänkyyn. Mami. Ota tuttipullo. Mä voin hakea sulle kuuman tuttipulloa. Älä vie sitä tuota sitä. Mene sänkyyn. Lennä, kävele.
Tos. Nyt alas. Sänkyy sit vasta tuttipulla. No niin, mä nostan sut. No niin. Noin. Hyvää yötä, kulta. Hyvää yötä, pikkuvauva. Hyvää yötä, pikkuvauva. No me nopea vielä kattoo omaa juttua, niin että mä kerkeen sit aamulla nerät nopea, mutta en mä kyllä sais, että mä teen nopeaa tietokonehommia. Hauska video. Vaikka mun kannattaisi ehkä nyt mennä nukkumaan ennen kuin vauva herää ja ennen kuin aamu. Mitä kello on? Kello on noin paljon, oh my god. Miten meidät pelata? Meidät nukahtaa meitä. Onneksi mulla on näin paljon sänkyä. Mä voin nukkua miten mä haluan. Kuka itkee? Leikitellä vauva! Vauva itkee. Sillä on varmaan loppu maito. Eikö tätä noin? Maito tippua pialle. Maito tippua pialle. Oho, anteeksi. Mä kaavin. Noniin. Kiitos kun katsoitte tämän ykkösosan. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!